Suomen nuorten talviolympiafestivaali jääkiekkojoukkue Pikku Leijonat kaatoi eilen jännittävässä ottelussa Tšekin maaliin 4-3. Yksi ottelun erikoisuuksista oli se, että Suomen joukkueessa aiemmin hyökkäjänä pelannut Lauri Raiman pelasi puolustajan tontilla. Late, minkälaista on siirtyä maajoukkuetasolla hyökkäjästä puolustajaksi? Kyllä se ero on aika suuri, että iso hyppäys varsinkin alkuun niin vaatii aika paljon totuttelemista, sijoittumisen ja ihan perusjuttujen suhteen, mutta pikkuhiljaa sitten pääsi enemmän ja enemmän peliin kiinni ja varmasti auttanut se, että aiemmin pelannut sentterinä, niin samoja asioitahan siinä puolustuspäässä varsinkin on paljon, mutta oli ihan uudenlainen kokemus. Mikä oli kaikkein haasteellisinta pakkipelaamisessa? Ehkä just semmoinen painealta avaaminen ja pelaaminen. Kaveri antaa kovan paineen ja siitä pitäisi pystyä avaamaan peliä, niin varmaan se oli kaikista vaikeinta. Ja sitten ihan perussijoittumisessakin oli, etenkin alkuun, niin se oli iso haaste. Mikä oli kaikkein helpointa? No ehkä hyökkäyspelaaminen oli sitten helpointa, että kuitenkin jonkun verran normipelissäkin paikat vaihtuu hyökkäyspäässä ja välillä olet pakin paikalla siellä, niin ehkä se oli niin kuin tutuinta hommaa siinä, että se oli ehkä helpointa. Miten mietit tätä kokemusta? Oliko sitä hyötyä? Kyllä sitä hyötyä varmasti oli, että näki ehkä vähän erillä tavalla mitä aikaisemmin nähnyt peliä, että osaa arvostaa ehkä enemmän sitä pakihommaa ja sitten tietää, että miten tärkeää se just on, että on hyökkäjiltä avut lähellä ja tarjonnat lähellä siinä avauspelissä, että on sitä pakilla paikkaa, mihin syöttää sitä kiekkoa. Tänään perjantaina on turnauksen viimeinen ottelu Venäjää vastaan. Joko pelipaikka on tiedossa? Maalivahtina kenties? Ei ole vielä tiedossa. Toivotaan, että sinne ei tarvitse hypätä, mutta katsotaan. Innolla oot. Hyvä, kiitos Ante. Yes, kiitos.